Hei, kiva kun oot taas siinä kanavalla. Ja tällä kertaa mä haluan kertoa sen asian sulle, että minkä vuoksi minä olen kristitty. Miksi minä uskon Jeesukseen. No syy on loppujen lopuksi äärettömän yksinkertainen. Ja se on se, että kristinuskossa on kyse totuudesta. Ei mistään muusta kuin totuudesta. Ja mua on kiinnostanut selvittää, että mikä on totuus, mikä on elämän tarkoitus. Onko Jumalaa, eikö ole Jumalaa, onko monta Jumalaa, onko kuoleman jälkeistä elämää, eikö ole, millaista se on, jos on, mikä tämän elämän pointti on. Ja kristinuskossa on oikeasti kyse totuudesta. Jeesus todellakin sanoi, että hän on tullut todistamaan totuuden puolesta. Hän on tullut kertomaan meille totuuden todellisuudesta. Ja näissä ekoissa videoissa, jos käyt läpi, niin niissä kerron enemmän näistä asioista. Mutta henkilökohtaisessa elämässä mä oon saanut kokea, että Raamattu todellakin on totta. Ja se, mitä Jeesus sanoi, on totta. Mitä hän lupasi, se on totta. Ensinnäkin, hän lupasi antaa rauhansa omilleen. Hän sanoi, että rauhan minä annan teille. Minun rauhani. En minä anna niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko levoton. Älköönkä peljätkö. Näin vanhan käännöksen mukaan. Eli pelätkö. Ja se on totta. Kun minä tulin uskoon, pyysin Jeesuksen elämäni Herraksi, pyysin syntini anteeksi, halusin tehdä parannusta, halusin, että mä annan koko elämäni Jumalalle. Tuli mitä tuli, mä haluan päästä taivaaseen. Mä haluan saada syntini anteeksi. Ja mä uskoin, että Jeesuksen ristin puulla vuodattavansa sovintoveri voi myös minun syntini pestä pois. Ja uskon, että Jeesus on ylösnoussut ja elää. Ja hänellä on valta antaa synnit anteeksi. Niin kun pyysin Jeesuksen elämäni Herraksi, niin todella minä sain rauhan sydämeen. Tuntui, että se Jumala, joka oli ollut joskus tuolla kaukana, johon mä olin kyllä uskonut, mutta rukoukset oli ikään kuin noussut tänne, jäänyt jonnekin, niin kuin, että Jumala on tuolla jossain tosi kaukana, niin hän tuli lähelle. Hän tuli Pyhän Henkensä kautta asumaan minun sydämeeni ja antoi rauhansa minulle. Ja tämä rauha pysyy uskovilla. Ainoastaan, jos me lähdetään tottelemattomuuteen, me lähdetään elämään syntielämää, lähdetään tekemään Jumalan tahdon vastaisia asioita, eikä tehdä parannusta. Ja niin kuin tehdään valintoja, mitkä on vastoin Jumalan tahtoa. Silloin tämä rauha järkkyy. Mutta tämä rauha on sellainen, mikä on kristinuskossa ihmeellinen asia. Sitä ei voi ostaa rahalla. Sitä et saa mistään muusta. Siis sä et voi saada, vaikka rukoilisit Allahia tai Muhammedia pyytäisit Muhammedin nimessä rauhan. Se tulee vain Jeesukselta. Jeesus lupasi tämä ja se on totta. Sen tietää jokainen kristitty. Ja myös ihmiset, jotka ei ole kristittyjä, niin yleensä ne näkee uskovista sen eron. He näkee sen rauhan. Mä ainakin näin uskovista ystävistäni ennen uskoon tuloa. Mä näin, että heillä oli semmoinen rauha, mikä itseltä puuttuu. Toinen asia. Jeesus lupasi, että minun nimessäni te parannatte sairaita ja sairaat parantuvat. Mulla oli 10 vuotta semmoinen parantumaton sairaus, semmoinen parantumaton hormonisairaus. Ja mun puolesta rukoiltiin kyllä paljon ja itsekin rukoilin, että mä olin tulin uskoon, niin mä olin vuoden sairastanut. Mutta sitten kun 9 vuotta oli kulunut ja mä olin rukoillut, ja lopulta tuli semmoinen nuori mies, joka oli ollut uskossa vasta 4 kuukautta. Hän rukoili mun puolesta ja minulla ei ollut siinä hetkessä yhtään uskoa. Mutta mä paranin siitä sairaudesta. Huolimatta siitä, että mulla itsellä ei ollut yhtään uskoa. Huolimatta siitä, että tämä oli parantumaton sairaus, joka vaati jokapäiväistä hoitoa. Jokapäiväistä lääkitystä, verikoeseurantaa. Mä paranin siitä ihmeellisesti ja mä sain olla terve siitä lähtien. Mä menin lääkäriin, musta otettiin verikokeet, mua tutkittiin 5 vuotta ja sitten lääkärit julisti mut täysin terveeksi ja ne sanoi, että tämä on ihme. Tästä sairaudesta ei voi parantua. Mitä sulle on tapahtunut? Ja mä sain todistaa, että mun puolesta on rukoiltu Jeesuksen nimessä ja Jeesus on parantanut minut.
Ja toinen vanhempi mieslääkäri sanoi, että näitä ihmeitä on ollut ennenkin. Että hän oli törmännyt näihin ennenkin, että Jeesuksen nimessä on ihmisiä parantunut ja parantuu tänään. Mä tunnen, mun ystäviä on parantunut. Yhdellä oli eripituiset jalat. Hänellä oli selkäongelmia, hänellä oli semmoinen erityispohjallinen. Hänen puolesta rukoiltiin. Rukoustilanteessa se jalka kasvoi saman mittaiseksi kuin toinen. Hän ei enää tarvinnut näitä pohjallisia. On ihan mahtavaa. Mä tiedän monia, ketkä on parantunut, ketkä Jeesus on parantunut. Että nämäkin todistaa siitä, että Jeesus on olemassa. Raamattu pitää paikkansa. Se on aivan mahtavaa. Sitten on nämä armolahjat, mitkä Jeesus lupasi. Kielillä puhuminen, profetoiminen ja just, että sairaita paranee, kun niiden puolesta rukoilee. Kaikkia näitä mä oon nähnyt. Profetoiminen on siis sellaista, että kun sä rukoilet jonkun puolesta, niin voi saada sellaisia kuvia, voi saada ajatuksia, sanoja. Ja sitten ne voi sanoa sille toiselle sellaiset vaikutelmat, että hei, että mulle tuli rukouksen aikana tämmöinen mieleen, kun me rukoiltiin sun puolesta, että koettele kaikki, että kaikki on vajavaista, mutta mä nyt kerron sulle nämä asiat. Ja sitten kun niitä kertoo, että ihmisellä, jolla toimii profetoimisen armolahja, niin tosi monesti niin tämä toinen ihminen sanoi, että Jumala on puhunut mulle näistä samoista asioista, tai siis tarkoittain, että mä oon kokenut ihan samaa. Että mä oon just kokenut tollasta, että se niin kuin vahvistaa sitä, mitä Jumala on puhunut tälle ihmiselle jo valmiiksi. Että se on mielenkiintoista elää Jumalan kanssa, koska saa nähdä tällaisia ihmeellisiä asioita ja saa kokea tällaisia ihmeellisiä asioita tapahtuvaksi. Ne ei ole pääasia kuitenkaan, että pääasia on se, että sulla on rauha, sulla on hyvä omatunto Jumalan kanssa, lähimmäisten kanssa ja sulla on niin kuin suhde Jumalaan, joka on sut luonut. Et Jeesus itse on se kaikista paras asia kristinuskossa. Hän on paras asia taivaassa, iankaikkisessa elämässä. Hän on niin kuin kaikista paras. Että hän on niin mahtava persoona, hänellä on huumoritaju. Hän on aivan ihmeellinen. Että ajattelet kaikkivaltias Jumala, joka on luonut kaiken, auringon, kuun, sinut, maapallon, haluaa olla sinun kanssa tekemisissä. On kiinnostunut siitä, mitä sinä ajattelet, mitä sinä olet mieltä. Hän haluaa viettää aikaa sinun kanssa, kahdesta. Hän haluaa kommunikoida sinulle. Ja se on ihan mahtavaa, mitä enemmän sä opit tuntea Jumalaa ja Raamattua, niin sen mahtavampaa. Ja vaikka elämässä on tosi kauheita vaikeuksia, Raamattu sanoo, että monen ahdistuksen kautta käy tie Jumalan valtakuntaan. Voi tulla surua, voi tulla vaikeuksia, voi tulla kärsimystä, mitä tahansa elämässä. Mutta sä et ole enää koskaan yksin, vaan Jeesus sanoi, minä olen teidän kanssanne kaikki päivät maailman loppuun asti. Ja kuoleman hetkelläkin Jeesus vie sut sinne turvallisesti taivaan kotiin. Ei ole siis mitään mahtavampaa kuin olla uskossa. Tämän mä halusin sulle jakaa. Toivottavasti jaksoit kuunnella loppuun. Ja toivottavasti nähdään seuraavassa videossa. On tosi hienoa, jos voisit subscribe. Nyt päästä hävisi se, mitä tää suomeksi on. Mutta niin kuin, ruveta tilaamaan tätä kanavaa. Nyt mä muistan. Kanavan tilaaja. Ja laittaa tämmöisen like-jutun tähän. Kiitoksia paljon. Oikein hyvää päivänjatkoa sulle ja hei hei!